Kerätään vielä vissiin vähän aikaa ottaa itse asiassa ihastella tuota introa. Se pitää sieltä lähteä pyöri. Okei, katsellaan vähän aikaa sitä vielä. Tsekkaan, että kaikki toimii. Kyllä pitäis, kyllä näyttäis ainakin, että kaikki on samalla tavalla mitä viimekski. Nice! Sitten vähän isommaksi, että näen tuota, niin tuon lähetyksen ja sitten tuon... Alalala. Mikä tää on? Chatin, moi! Ring, ring, ring. Jälleen kerran. Omaa silmää toi vihreä. Tällä kertaa punaisiin puolelle, alright. Sulvando! Shivers. Kylmiä väreitä niin paljon. Voi että tää on magee. So cool. Miljoona yksi kertaa tuon kyseisen intron kahtanut ja aina se on yhtä eeppinen. Aina se yhtä paljon nostattaa fiilistä aloittaa uudestaan Dragon Quest I-11 tykittelee. It's so good. Voi että siihen ei vaan kyllästy. Se antaa aina semmoisen eeppisen hyvän boostin sieltä. Vahvan boostin, eikä siinä lähetään. Ja näin! Tervetuloa seuraamaan Dragon Quest 11 Echoes of an Elusive Age. Livestream tykittelyä jälleen kerran. Let's go! Lähden kahtoon, mihin me viimeksi eilettä jäätiin itseasiassa. Continue your adventure. 23 tuntia 20 minuuttia pelattu. Ei huono. Champ Sauvage. Sinne jäätiin. Here's what happened so far. A wee while ago. To search for the remaining orbs, bring our heroes to Phenomenon. Nom nom nom. Home to some mysterious ruins and an even more mysterious mural. There, among the hustle and bustle of the hucksters and hawkers, they find a lost little girl. But they soon learn that she's not all that she seems to be, and is in fact a crazed creature who has created a warped world on the far side of the fresco. They set out for the place beyond the painting to put an end to her wicked ways once and for all, and eventually overcome her. No sooner is she slain than the souls she's enslaved are free at last to escape their painted prison. Painted prison, I won. Huh? In her death throes, Dora reveals that Mordicon was behind the mural's curse, now all the more determined to defeat the meddling mages, our heroes return to the real world fantasy to make use of the mystical artifact known as the Magic Key. Its ability to open up hitherto unexplored areas will no doubt be aid them in their ongoing quest for the orbs. Kyllä. Magic Key saatiin tosiaan myöskin viimeksi, niin se oli aika makeeta vihdoin viime. Magic key get. Side questeja tänään on luvassa. My prayers have been answered. You're back. Yay, I'm back. Yay. Elegant 360. No. Käympä saman tien tässä noskilla. En tiedä onko levua, mutta kokeillaan. Ei.
rest until dawn. Okei, okay. Kannatti käydä kahton tarkista. Kannatti. Voi. Eli käskytty kets. Täällä on Sylvanilla 11 pistettä, mitä se ei pysty vissiin vielä käyttämään, koska näähän oli aika kalliita. 13 Tremmelash. Rexi, moi! Moi! No niin. Masaka. Sugoi donaa. A memorable mystery. You've been asked by Madame de Beauvoir to look into the mysterious messes left in Sterren's dusty diary. Go and investigate the part of the school grounds mentioned on in its pages. Joo. Ehkä me tehdään se ekan. Tuota mä en pysty vielä tekemään, koska mulla ei ole niitä varusteita, mutta todennäköisesti saan niitä sitten, kun mennään Dansonin tai ainakin seuraavaan alueisi. Rexigetto. Joo. Eli toisin sanoen magic. Ei, ku täältä zoom. Ja sitten l'Académie de Nordre Madre de las Medales sisässäs. Sisässäs loppuu niinpä niin. Missä se täällä olikaan? Oh. Tea and biscuits. Oh, niin aristokraattista, niin ihanan korrektia. Huomasit ne linnut. Pakkohan ne oli säikötty. Ilive, semmonen psykopaattinen ilive. Joo. Fetch me my monocle. No mä en säikähtä. Se on kyllä sellainen, että se nuorentaa hetkessä. Muun muassa hetkinen siellä. Se taitaa jo näkyäkin meillä. Aika hyvä tuuri itse asiassa, jos se tossa. Kimaltaa siihen malliin, että se taitaa olla tämä. Okei, no se oli helppo löytää. Muistelinkin, että siinä oli joku semmoinen juttu, että tiettynä aikana se näkyy ilta-aurinko paisto jostakin kulmasta, niin sitten... Found it! That was easy. Huule törrölle. Medaleita me ei oo uusia vielä kerätty. Ei. Mihin tää piti viiä? Tää piti viiä sinne kahvilaan, eli tänne suuntaan. Oh, moi! I did it! Hello, Voyager. Did you find anything in the garden? Yes, show me the memory box siinä. Kato, tuommoinen, kato. Tuommoinen laatikko, ihana laatikko. I wonder. Let me have a little look. Rip on a letter inside, she unfolds the letter and begins to read. By the time you read this, I will be far, far away. The Crown Prince of Heliodor has asked for my hand in marriage. I cannot refuse him. Fancy that. I am to be queen, so I cannot think only of my own happiness anymore. My kingdom and my people must come first. I am afraid that I will no longer be myself. But even though I may change, I will always carry the wonderful memories of the days we shared together in my heart. I will never forget you. So I beg you, dear friend, do not forget me. Remember the girl I was, and know that you will always be my... Meilleur ami, mon ami soeur, my best friend, my soulmate. Oh, okay. You always said how much you liked it. Now it is yours. It's your gift now. Okay. Elikkä Heliodorin... Oliko se Heliodori? Missä? Kuningatar on sinun kaveri. That's a plot twist. Small world. No ei itse asiassa aika perhana iso. Okay. So many years have passed since those jaws the river. Hello, Layman. Hello, Layman.
Give me my lemma. Okay. Wear it instead. She's Tribble too, with long black hair, just like a set of my friend. I'm sure it will suit her just as much as it did Belle and me. Kaikki hauskinta, että sä et tiedä, että sä annat sen käytännössä sille tyttärelle, joka ei olekaan kuollut. En mä tiedä, miksi emme kerrota. Leima! Noin, quest complete. Done and done. Mä en vaan tiedä, että minkälainen se leima ei muuten pitäisi olla. En oo keksinyt vielä, jos semmoisen edes tekee. Defense charm, attack putoaa vähäsen, mutta nuo nousee itse asiassa aika hyvin. Sure, you can have it. You can have this. Tough guy tattoo. Mä kyllä uskon, että me mitään muuta ruvetaan vaihtaa. Ei, et tiedä. Yksi questi saatiin hyvinkin nopeasti ja helposti hoidettua, vai mitä? Kinda nice, actually. Sitten yksi on siellä Dungeonissa odottamassa. Siis se on oikeastaan hyvä nyt muisti aikana saman tien hoitaa ja näyttää, koska semmoinen pikkuinen lippulappu, joka pitää Dungeonin sisäpuolelta löytää, niin on sanonut, että se on ollut ja hukas. Se on ollut niin hemmetin paljon ja hukas. Menin vaikka kuinka perhana pitkäksi aikaa Dungeonin sisälle pyöryä ja tappelemaan ja expaa saa jonkun verran tietysti ja levuja, mutta ihmetyttä, että missä se on, miksi mä en löydä millään. Mutta oikeastaan kaikki koettanut kahtua, kaikki pienetkin semmoset ilmoitustaulot ja semmoset, missä olisi mahdollista kiinnittää muistiinpano tai siis se lappu, että missä se täällä on. Ja sitten kun se video viimein löytyi, niin selvisi, että oh my fucking god, oli nerokkaasti piilotettu. Ja myös eilettäin rupesin miettimään streamin jälkeen itse asiassa. Nyt ei mielellään nimittäin pietä hirveästi kiirettä, vaan pyöritään kaikessa rauhassa ja ehtitään niitä kimalteita myöskin tässä samalla, koska ne on vähän se sattunut nyt unehtumaan, jo niin paljon niitä kimalteita on tullut kerättyä. Plus fight! Let's go! What the? Tappelu on myöskin... okei. Channel anger. Oh, the power! Haluan kokeilla. Puppa se! Miss. Didn't give a fuck. Justis. Käys kokkeilla jotain pölli. Hei. Okei. Okay. Ei vielä päästykään testaamaan. Nyt mites paljon tekee bang yhdellä channel angerilla? 50 jopa joihinkin, okei. Okay. Kyllä joo, ihan ok. Nyt Erik, nyt varasta. Do it now! Hei! Olipa tuskaisen kuulunen, ei. No ehkä nyt! Come on! Erik, please, niin. Erik, sinun kanssa. Nice! Joku pystyy. Missä näkee? Näkeekö? Siellä vähän näkee. Ihan pienesti. Sparks. Tuolla. Okei.
Jossakin niinku tässä. Vielä vissiin tämän jälkeen joo. Audie. Niin ja tämä menee suoraan tuonne. Aivan. Hyvin nopea reitti päästä seuraavalle leväyspaikalle. Craft tästä varoita. Come on, get. Come on, get. Platinum. Vihdoinkin. Fuck yeah. Voi että tossa tullaan pyörähtää uudestaan heti kun ne spawnaa takaisin. Platinum ori. Nyt päästään tekemään armoria. Nice. Pikkuhiljaa päästään vihdoin viimein tekemään uusia kledjyjä tyypille. Että kyllä kelepaa tuota. Onko tossa että? Näin. Mirrorstone. Kyllä niitäkin tartti. Enämpi muistissa vaan se Brasilian armor tälle meidän pääsankarille. Sen muista, että siihen kyllä tarvitti niitä. Come on. Platinumia. Joten todennäköisesti ennen kuin mennään seuraavaan Dansoniin, niin pääsen jo sen tekemään, niin tämä on aika nopeasti mahdollista ehkä tehdäkin jo. Gettikettikets. Missäköhän se näytti? Moi! Täällä ei oo. Niin. Sparkly, sparks, sparks. Se on niinku... Näyttää tässäkin tässä. Onko se niinku... Tuolla. Mä pitää pudottaa tuo portaista. Niin justi, se olipa hyvin piilossa. Opla. Red eye. No. Sitten loput oikeastaan tuolla pitkällä suoralla, okei. Okay. Sä et vissiin sano vielä mitään. Ei voi, että nuo kyllä... Sellainen, että ehkä voisi tehdä. Melko kauan vaan menee, mutta no, joskus voi keskittyä pelkästään niihin, kun on niin paljon alueita auki. I don't know. Katso taas armoria ja helmet. Tämä tarvitti yhden. Eli... Tämä tarvitti kaksi. Eli käytännössä vaan yksi puuttuu. Celestial Skein, eikä säästää tarvin. Glass Freed Cold Ore... Yksi toisin sanoen vielä. Yeah boy! No jättä, mä niin haluan plus kolmosen näistä. Se on kokkeiltava tämä ensimmäinen palan. Come on, lucky lucky! Lucky lucky! Lyssää lämpöä ja sitten quadrella aloitetta. Okei. Okay. No, next strike double day. Mihin se kannattaa sijoittaa? Ehkä keskelle oikealle. Yes, kyllä! Hell yeah! Mä mielellään ootan, että toi lämpötila laskisi, niin kuin mä käytän. Yli pikselipää, come on! Next strike halved, okei, no nyt voisi olla hyvä käyttää lightning bash. Ei voi mennä yli. Come on, Lucky. Hei! Oh man! Mä oikein...
En mä oikein voi mihinkään muuhun ennen. Sillä aloitetta. Peliäänet tulee viivelle. No niin. Tää käy kahtomassa kohta varmaan itsekin. En tiedä. En tiedä tästä kyllä. Outoa jos tulla. Plus kakonen kuitenkin. Okei. Soi. Ainakin tuossa takoessa tuntuu olevan jäljensä. Strange. Se tulee niin pitkälle olemaan kyllä mulla käytössä, että se on saman tien crafteltävä plus 3, jos mahdollista. Koska se niin kauan mulla tulee olemaan taas kyllä käytössä. Ensinnäkin sitten lämpöä lisää, sitten quadrilleille aloitetaan. Aloitetaanpa alhaalta tällä kertaa. Ja sitten ylös. Okei, strike doubled. Joo. Oh my god, what the hell happened? What the fuck happened? Tämä nyt meni kyllä kuuluisaksi vituksi ja varpaan väliksi. Se meni noin paljon ylit. Tuota minä en kyllä osannut ottaa. Vai eikö tätä yhtään enää pelasta? No eipä kyllä. Voi kauhea. Kyllä mäkin sanoisin, että se menee uusiksi, ei tuossa ei pysty enää mitään tekemään. Oh lord. Oh, well fuck. Teinkö mä siitä käytännössä heikomma? Fuck. Okei. Okay. No ei se mitään helmiä oo. Mietitään tätä niin tarkasti. Tarkasti ja ekstremi tarkasti, että miten tämän saisi siihen plus 3. Lämpöä. Pistetäpä 2 kertaa lämpöä. Next strike doubled. Ja nyt sitten quadra. Okei, 1 jo keltaisella. 20. 15. Halvet. Oh man. Okei, se on kyllä taas niin pikselin päässä. Okei. Ei perse, en mä tätä saa vielä tehtyä selvästikään. Se on niin huonoa tuuria nyt. Joo, eiköhän sitä kukkella sitten, kun haetaan lisää craftattavaa. En mä vihti kuitenkaan kaikkia kerralla kuluttaa. Yes, thanks. Perse. Kaikkia ei vihti kuitenkaan kerralla kuluttaa, vaikka kuinka tekisi mieli. Tästä ei pääse. Ei siellä kyllä vielä olekaan mitään tuollakin kimalta. How does one get that? Ah, hei! Ammu! Pum. Todennäköisesti, kun saatais level up ja tuossa craftailissa, niin sitten onnistus veikkaisi ainakin. Oota! Kokeile pupellien välillä. No niin, kilipi! Oh! Kilipi sentäs. Bang bang! Hyvin outoa. En todellakaan tiedä, että mistä tuo voisi johtua. Katsotaan, että tuleeko minulla ihtelä.
Nani? Oi, kiitos. Mitäs mä tämän selvitän? Mä teen vaikka... En tiedä. I can't help it. En tiedä yhtään mikä tuohon auttaisi. Koska probleema on sitten siinä vaiheessa jossain muualla kuin täällä. Ehkä vaan F-viton, en tii. Mutta joo, kieltämättä huonompi homma. Täältä vissiin mä pääsen tuo yhden arteen ehkä hakkeen. Joo. Plus mä en pysty sitä itse ottaa entä, että sä sen enempää edes tarkistamaan, että en tiedä, menee liian vaikeeksi. Nice. Joten niin, se tuli mieleen, että lisää craftata, niin käydäänpä lisää craftaamassa, että sä jää jossain vaiheessa levua, niin tehdään noita muita, mitkä on vähän helpompia tässä välissä. Indeed. Forge weapons ehkä. Tuo. Ruoska jotain questia varten kanssa. Kyllä jo, tavaroita vaan vielä puuttuu, niin ei ihan vielä onnistu. Oh lord, tässä muuten menee kauan. Vielä kerran uskalta. Okei, no nyt menee sitten keltaiselle, kun ei tarvitse mihinkään. God damn it! Mikä tämä mun tuuri on? Joko pikselillä ylität tai pikselillä alit. Tai ei koskaan siihen keskelle. What the fuck game? Koittaa kyllä takua niin mä perusteellisen tarkasti, mutta ei. Ei niin, ei. Fuck it. Nice. Peli vihaa sua ihan selvästi. Nyt on kyllä jotakin selvittämättömiä asioita menossa. What's the deal, yo? What did I do? What did I do? Tehnyt mitään. No en mä halua vaihtaa, mitä on muilla tyypeillä, niin käytännössä en tarvi, mutta voikaan mä ne tehdä. Vaikka mä niitä tarvitsiskaan. 20-10, aha. Glass frit, silver or yellow eye, hetki, no mitä sä tarvitsis se kypär? Kaikkia muuta löytyy edelleen, aika hyvä määrä, paitsi se platinum ore, niin uskaltaa tehdä yhden tommosen. Mikä posh? So posh.
toki. Do it. Do it. Kaksi kritiikkaa oli aika hyvin. Okei. Plus. Ja nyt menee keltaiselle. Ei. Unfucking believable. Yksi. No niin. Edes yksi. Kertoo vissinkin siitä, että mä en ole läheskään niin aktiivisesti nyt craftannut, mitä oikeasti tarvittis välillä. En tiedä. Jostain syystä nyt menee vähän sen heikommasti. Mutta keit kuitenkin. Nice. Plus kakuna. Okei. Okay. Yksi keltaisella ja plus kakuna. Voisin tehdä vaikka tommosenkin, koska... Miksi ei? Saa vähän tota niin craftailyä eteenpäin, että saa näitä tehtyä. Saa levuja. Lämpöä. Ja... Aloitetaan näin. Okei. Aivan. Huomaa, että on helpompaa. Ekstremi helpompaa nyt. Joo, se on hyvä. Finish! Onpahan tehtynä, niin? Saa levuja. Pientä craft grindingia siinä tässä välissä, niin ihan mukava. Saa lisää noita perfectionist pearlsia, vaikka hän on nyt lopuusakka tuntuu vaan äsken menevän niin paljon. Tuotakaan nyt kyllä kukkaan tarvi ja siihen menisi glass frittiä, niin en mä uskalla sitä kyllä. En uskalla. Uskomatonta, mutta totta. Mulla loppuu iron oret ihan justiis. Didn't see that coming. En mä kyllä halua Maija poppaseksikkaan. Ei, kiitos. Thanks, but no thanks. Mirror stone, niin tuotahan se tarvitti. Niin olikin, joo. Pitää toivoa, että on jälleen kerran hyvä tuuri, että sen saisi tuolta... missä viimeksi käytti. Crafting-tavaroita hakemassa. A fine fur. Hmm. 138. Se paljon. Pitch Pearl, Narcississa ja Even Clottia. Tämä muuta tarvitti muuallekin. Mutta eipä vielä. Kävään kahtoo, olisiko tullut uusia. Save hot boom! Joo. Thank you kindly. Vielä ei ole Romu Bless. Ei muuten aktiivisena, mutta se on tullut laitettu. Työstöön, en tiedä. Milloin sitten on valmis. Sulla olisiko ollut tota niin... Sulla on muutamia tavaroita, mutta... Ei kyllä mitään semmoista häppöstä nyt kieltämättä. Okei. Okay. Bye. Oli iloinen. Niin iloinen, että oli pakko pompata. Please. Go. Okei, elikäs mitä se scoutta se nyt olikaan. Tämä alue on kieltämättä vähän semmonen vähintäänkin sokkeloinen tutkittava. Ja siis mieleni halajaa kyllä päästä tekemään jotakin dungeonia taas lisää. Mutta ihan vielä ei pysty lähteä semmoista hoitaa. Eikä oo tullut uusia.
Ei sitten. Please. No, tota. Mennään siis hoitaan Dungeonielissä. Kyllä se sitten viimeistä olisi paunannut uusi. Tää ei ihan onnistunut vielä saada niin craftattua uutta armoria päälle. Mutta melkein. Ei se kaukana ole. Kyllä näitten kanssa haluat tänne jäädä tappelemaan, mitä sä ootellisi vaan. No sun kanssa voi jää ottaa ja tapella, koska ei ole vielä kokkeiltu. Fight! Who goes to pot? Pot! The pots! Pot the pots! Jala tältä! Tai jalka! Blöööt! Kokeillaanpa snooze. Nuku! Hyvää yötä ja huomenta! Nyt me emme nukkua! So good. So good. Oh, kritti! Nice! Kolmella Peppa power up. Peppa pystys. Say what? Hold on. Ah, siellä muuten näkyy köysi. Bites the dust. Ei tullut muuten niin paljon. Hei, level up. Nice. Leveleitä sateilee hetkinen. Täällä jossain jotta. Kimalti siihen malliin, että pakko olla jotakin aarteita oottamassa. Oh, nice. Laputua. Don't do it. Don't do it, man. Vanguard. Huh? Mikä on... What is the Vanguard? Chance to striking first in battle. Okay. That's cool. Agilitya se nostaa aika mukavasti, niin mikä ettei, koska tuolla hahmolla selvästikin nyt Agilityn kanssa pelataan hyvin paljon. Rupee tulee statseja. What's the point of this? What is this? Siellä sai käydä ihastella. En yhtään muista. Oh! Avehebo. Yhtään muista, että oliko tuossa joku idea myöhemmin, että miksi siinä oli tommonen, mutta... No jaa. What? Oh, siinäkin on get. Olisiko platinum? Shilling. Elä nyt sano, että se näyttää tuossa kartalla, että missä se on se yksi tavara. Oh my god, jos se näyttää sen nyt tossa, niin... I feel stupid. Onko se tullut tähän? Elu. Se on tässä. Nyt tätä miettii, että miksi ei löydä. This way to the eerie. Ei, tämä on kävin läpi ja kaikki kävi läpi, enkä millään mennänyt löytää, mutta sitten. Wrong side of it, eikö se ollut tuo? No niin. Jonkun tommosen vuorostaan takana oli sitten se itse lappu, joka piti löytää. I mean, really? Niin hyvin piilotettu. Dungeon help.
Täällä onkin joku vähän se... melankolisempi teema tässä musiikilla. Rainbow glows brightly. One of the orbs must be near. Oh yeah. Orb ghetto. Ainakin kohta. More or less kohta. Aha. Tupa tänne sieltä. Otan tuon tässä välissä. Oh, come on. Ota se tavara. Ei sitä ei kiinnosta. Lähti karku. What the fuck? Papapä. Don't zoom. Täällä on jo muut, okei. Okay. Lähettekö te karkuun? Te lähette karkuun. Mä oon niin paljon korkeampi levuosempi nyt. That's a thing. Okei. Okay. No, vähän helpottaa tulevaa bossia. Todennäköisesti, koska nyt on näinkin korkea taso, ja sitten koettaa nämäkin lähtee jo karkuun. No se nyt ei huomannut mua, niin sen verran annetaan anteeksi. Aikaa, mitä turpi! Fight! Tän kaikkiaan me voidaan tehdä Scorch and Sweep. Sweep, Sweepers. Täällä on hirmuinen defensi. Oh, hell yeah! Nyt on kyllä niin paljon. Oh my god, halleluja pystyy tekemään. Requires all three party members to be peppered up. Your big chance to pack buckets of gold coins, oodles of experience and all kinds of incredible items and gets. Yes. Kokkele varasto. Erikin mä haluan säästää jälleen kerran, koska se on hyvä. Ehdottomasti haluan säästää, koska se on sen verran hyvä, se sen Scorched Ort. Halleluja! Itse asiassa tämä nyt vaikuttaa semmoselta, että nice! Tule loppuja. Että tuoda. Vaihdetaan tiimin jäseniä. Näinkin radikaalisti. Jade saa olla siellä mukana, se ei mua haitta. Jade mua haitta! Joo. Exoskeletoneja vastaan, niin saadaan tonne... munaa ihtele tuosta, millä pystytään täällä liikkumaan. That's the thing. Jalatalta! Shit! Pistetään umpf. Nois. Jäi tattu. Aika ne on nui heikkoja. Ai, mutta mitkä turppi. Yksi. Huikeat yksi, mutta täältä lähtee. Oh, joo. Indeed. Se tuo käyttö ja nyt muistella, missä oli aarteet. I'm on a road again. Ei muuta. Hopla. Olisiko tuolla? Please. Ei. Haista liikkeitä. Liikaa vitutta pelannutta, kun kertoo niin hyvällä mallilla kerta statsia sutta. Hello, brothers. Hello. I said chop, chop, chop. Se taitaa olla tuolla, joo, nythän mä muistan, no niin, moi. Siin, toisella puolella, läpä tuu sieltä. Copy of some sort of school newsletter, this must be the minimonteja läpisteeksi. Closer look. Issu 2238, herra, siis. Silky smooth,
Disco, disco, good, good. Whatever should I do? Kissy lips. Itse asiassa kaikkein hauskinta, että mulla on täällä nyt näitä suklaa, näitä suukkoja. Timing, I guess. Okei. Okay. And a happy future together is assured, yay. God's peace, Miss Kissy Lips. Älä tuu sen mahas kanssa siihen. Fuck off, mate. Oh, come on. Battlefield of the heart. Can love bloom on a battlefield? Jos, laita. Attack. Hopla. Ui, ui, ui. Fuck my life. Olikohan toisella puolella mitään muuta kuin se savepointti. No, kyllähän siellä voidaan käydä kahtomassa. Vielähän tässä nyt kauan me. Oh god. Juksit se yli. Tandu, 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 boo. You've been thunderstruck. Siellä itse asiassa taisi olla se reittihomme ja pitää mennä, joten... Ja hyvä, että täällä käytiin ekana. En tiiä, dismount. Saataisko levuu? Äkkiä noskille. Ei sai. Hei, onko tällä kauppiasta meillä tällä kertaa? Ei oo. Well, that's too bad. Tallennetaan sitten. Save high booley. Mistä tänne piti mennä? Missinkin tuun päästä ensin ylämäkke. No niin. Joo, niin olikin. No ei se mitään, lähdetään uusi päivä, uudet kujet. No ei itse asiassa samat vanhat kujet. Mutta oli se kuitenkin tänne suuntaan, johon piti mennä. En vaan äsken muistanut reittiä täällä. Sehän oli yhä ylöspäin. Right? Right? Nani? Oliko se sittenkin tuolla? Ah. Right there. Blind boy. Boy. Okei, jotakin monstereita, mutta ei... Ei inspa ainakaan vielä kokeilla tapella. Celestial Skein, tuleeko tänne kukaan mun perässä? Ei tule, okei. Okay. That's cool. Saa ihan rauhansa, kun lukee tää. Ain't that a thing. Platinum ore, nice! No jaa, eteenpäin. Koska mä muistelisin, että tulee shortcutin mahdollisuus täältä aktivoida tonne Täällä mitään. Hopla! No onko? Kondolikotki ainakin, jos ei muuta. Hop! I found you! Shortcutti tonne tallennuspaikalle. Pitää se olla mahdollinen aktivoida. Moi! 70 ilman umpfia. Pystyy vähän testaile. Ai miksi?
Ei ihan muuten vai mitään se suurempaa syytä. Science! Science, I tell you. Oto! 150, no niin! Rupes löytin kirjoittaa. Sitten kun me laitetaan vielä lisää täältä. Toinen defense downi sinulle. Ei näköjään laitettukaan, ei se mitään. Nice! Ja sitten vielä umpf! Nidlil! Umpf! Pese ja linkoa todennäköisesti nytte. Uudo! Hell yeah. Nice. Siinä sulle taas uusi YouTube-kanavasuositus. Because Science. Robotti Ruttunen ratsastaa taas. Robotti Ruttunen ratsastaa jälleen. Tai just se joku tommonen. Oliko näissä piilossa mulle mitään herkkuja? Eikä siellä näkynyt. Eikä siellä. Ei niin se tainu olla. Ai niin, nuo perhana sammakot. Sammakot. Iloiset sammakot. Vittumaiset sammakot. Oh fuck. Upsi daisy. No. Pistetä maista. Fight. Kokeillaan, jos se tepsii näihin. Mä en ole ihan varma. Okei, näköjään tepsii. Hyvä. Ump. Ja sitten vaikka teemme vuus, vähän sen pientä damaakea. Oh well. Ooh, nice. Eiku mitä? Okei, no. Whoopsies. Ei ollut tarkoitus tuota tehdä. Indeed. Kahtoin, että oliko jossakin joku siellä punainen arkku perhana vettä. Miten se saada? Mutta miten se sieltä saada? Noni! Hajaa! Me taitaa riittää tästä ihan normaalisti. Nice find! Mennään kattoo. Wow, hämmentävästi tuo jalaka. Bigaboo. Oh. Niin justis. No, fine. Ei se välttämättä luihin toimi. Vaikka tuu. Suoraan tosen niskaan kirjaimellisesti, niinku vain niin teillä oli tää mähäomeen. Aja. Heppa. Heppa. Nyt äkkiä hengiltä. Crackle! Freeze! I said freeze! Have a victory! Nice! Tuollakin on yksi aarre. Eikö se tämä? Se menee jo tuonne alas, niin sitä ei käytännössä tarvitse. Sillä ei aktivoi. Henkka meen! Five house money!
teitä muistaakseni mä kyllä mä tarvitsen. Okei. Okay. Mikä dismount tämä tästä. Ja siihen jorpakko. Attack! Right. Ehkä riittää kritti. Kyllä, kyllä riittää. Ja sitten vissi hengiltä. Yes. Good guys, win! Mä en mitään, mutta äkkiä karkuun. Hyvin mielenkiintoinen, millä liikkuu. Ja Hana! Koska aare. Because kids! Kaisupuhoja. That's it! Come up with a new recipe! Lightning staves, lightning lances. Oliko totta tästä pystytty tekemään se shortcut? Joo, kyllä, hyvä. Just näin. Uii! Koska haluan käydä kokeilemaan craftata nyt sen seuraavan osa armoria. Why not? Oi, level up! Level up! Just hyvään tarpeeseen tullut. Here we go. Here we go. Olisiko nyt yhtään parempi tuuri? Come on, please. Please. Lämpö. Läällä. Ja sitten... Hoto! Tämä muuten vaatii aika paljon työtä. Työtä. Yksi saati jo keltaiselle. Hyvä, hyvä. Oh man. Ja pikselillä ylit. I do not. Se aina tuolta nyt tekee. Oh my fucking god. No, ei se mitään. Yllätyshyökkäys.fi. Siitähän tulikin puskolomun. No, masok. Hell yeah. Pixel please. Yllättävää. Jaa, se nyt kokkeiltava. Missä se on? Siellä. Come on. Joko nyt toisella RNG? Come on. Come on. Lämpöä. Lälyä. Come on. Doubled. Okay. Ei todellakaan. Mutta ei pysty enempää tuota käyttämään. Vitsi vietä. Olis niin lähellä. Amen! Yksi rikki ja yksi keltaiselle. I cannot. Vaikka kui haluaisi. I cannot. Se jää siihen plus 12. I cannot. Mä en enää yritä. Fuck it. Ja saa olla sen muutaman tunnin plus kakosena. Ei haittaa. I cannot.
aivan liikaa vaatii nyt tuota niin hermoja ja työstöä niin saman tien laittaa tällä tästä noin. Knight in shiny armor. Niin siisti. Niin siisti. Melkein täydellinen plus kolmosen rivi, mutta ei. Mutta ei. Almost. Almost. Maksimum HP jonkun verran. En mä defenssiä sen takia puhuta niin paljon. Gemma's Charm, se voitais laittaa takaisin. No ei. Okei. Okay. Jei! Ja nyt me kolistaankin, kun me kävellään ja pompitta. Tämä on niin paljon itselle tutumpi, koska tätä on jonkun 60 tuntia suurin piirtein kuunnellut. Ainakin. So good. On todellakin tosi heppiset. Kiitos. Plus kolmonen olisi kelevänyt, mutta kiitos.